Ai, sulla on jo pullo suussa. Tähän aikaan, kello on 10. Juo nyt edes vettä välillä, sähän kuolet tohon. Kuulisinkin. Kävittekö te tuolla City Marketissa? Ei, mähän käyn aina siinä sopparinais marketissa. Se on kuulkaa nyt niin upea, kun ne on laittanut sinne remonttia. Mm. Mä kävin siellä viikko sitten, mutta ei se nyt hirveästi ole. Joo, mutta kato, sä et nyt tiedä, kun ne on laittanut siellä kaiken uusiksi. Oltiin semmoisessa ravintolassa. Aivan ihana tunnelma. Sitten Risto alkaa selittää jostain organisaatiomuutoksista. Kun katsoin sinne auringonlaskuun, mä ajattelin, että tää oli nyt tässä. Kohta on aika sun ekalle tyttökaverille. Voisi se olla poikakaverikin. Eilen kun sä vaan luit sillä sun laitteella, etkä edes kattonut muhun päin, niin mulle tuli vähän kurja olo. Mauri, mieti vähän mitä sä teet sun perheelle. Eikö sä välitä meistä ollenkaan? Välitän. Hei, skoolataanko? Joo. Skool. Ei, nyt skoolataan. En mä diitsi. Mä diin on vielä. Hyvä joulu. Meillä on risti me kaikilla tietysti. Ei se ole helppoa kenelläkään.